35 vuotta vuosijuhla. Me oltiin täällä Petronin ja Prestigen kanssa 35 vuotta sitten tällä samalla stagella. Ja juhlistetaan sitä. Ja toi biisi, mikä me soitettiin, sitä ei ole soitettu koskaan elokuun 86 jälkeen, koska se on meidän ensimmäinen ikinä tekemä biisi nimeltä Unknown Curse vuodelta 86. Me jatketaan tänä iltana niissä tunnelmissa. Me tultiin eka kertaa Tampereelle 88. Me soitettiin täällä, me soitettiin Lamminpäässä, Ikurissa, Deathronin, Prestigen ja monien muiden kanssa. Mutta me haluttiin tuoda teille jotain sellaista, mitä tapahtui sitä ennen kuin me tultiin tänne. Seuraava biisi on Violence Show. We'll be right back.
show vuonna 87. Tuon kappaleen sanatusten inspiraatio oli semmoista elokuvasta kuin Kellopeli Appelsiini. Sieltä se silloin aikanaan lähti. Ja melkein lähti aika monesta muusta lähteestä. Asiat aikaisemmin paljon synkimmistä ja saatanallisemmista lähteistä myöskin. Sitä kuvaa aika paljon seuraava kappale vuodelta 86, joka on nimeltään Enforced to Kill. Soittamatta sen jälkeen, kun tämä biisi on tehty.
tämän historian, sanotusta historiaa silleen, että pahaksi onnekseni olin rippikoulussa. Ja sieltä tuli aina tuli pikkasen pahat fiilaret tästä ja ne puretaan kaikki tähän seuraavaan kappaleeseen. Ja meillä on ollut aikanaan todella suuri kunnia, että semmoinen yhtiö kuin Forca Macabra on tämän kappaleen coveroinut myös omalle levylleen. Se on ollut meille todella kunniakas asia. Ja ehkä joku tietää, mikä tämän biisin nimi on. Malicious Death! Vuosina 87-88 palvelee kitaristin Metal Mikein käsialaa suurimmaksi osaksi. Ja tämä kappale on kellotettu varmaan meidän kaikkien aikojen nopeimmaksi biisiksi. Katsotaan, miten me selvitään tästä. Tämä biisi kertoo sodan kauhuista ja sen nimi on Rapid Fire.
Seuraavaa biisiä, koska se vähän niin kuin kuuluu tähän asiaan ja tähän tarinaan. Tässä kitaravelhona oikealla meidän luotto kitaristi Necromancerin biisit helvetin hyvin tietävä Miika Haavisto. Tässä vasemmalla puolella bassossa kaveri, joka liittyi itse asiassa Necromanceriin sen aikaisen basistin lähteessä armeijan palvelukseen vuonna 90. Hän on jatkanut siitä meidän kanssa kaikissa bändikuvioissa, mitä meillä on ollut siitä lähtien. Mikko on ollut siis soittamassa meidän 90-91 vuoden keikoilla. Mikko Jansson! Rummuissa on toinen meistä lavalla olevista perustajajäsenistä. Minulla ja hänellä tulee ensi vuonna yhteistä soittotaivalta 40 vuotta. Me juhlitaan sitä jollain tavalla. Mun nimi on Juha Mattila. Yleensä soitan kitaraa. Nyt päästelen muutakin ääniä tällä kertaa. Me valittiin tää biisi sen takia tähän näin, että me muistellaan sitä aikaa 85, 86 siellä, jossa on 84, 85, 86. Kun rupesi tulee semmoinen ajatus, että meidänkin pitäisi soittaa jotain helvetin äänekästä musaa. Ja me kuunneltiin Venomia. Me ostettiin heti Possessorin eka levy, Seven Choices Greenhouse. Kuka oli katsomassa keikkoja Helsingissä ja täällä Tampereella. Oli ihan saatana hienoa. Todella upeeta oli paiskata kättä Bekeron kanssa, tommosen idolin kanssa. Aivan uskomattoman hienoa. Mutta ehkä sitten kuitenkin se kaikkein isoin vaikuttaja oli semmonen bändi kuin Slayer. Ja vuonna 84 mulle osui käteen semmonen levy kuin Show No Mercy. Ja sieltä kun me sitä kuunneltiin Maxin kanssa läpi, niin tää nyt oli aika ihan selvä asia, että mikä on maailman parasta musaa sillä hetkellä. Ja sieltä me soitetaan siltä levyltä sellainen biisi, mikä on ollut meille
se kaikkein ehkä isoin tällainen motivaattori ja esikuvabiisi. Se nimi on... No okei, me muuten itse asiassa aloitetaan soittaa, mä sanon ehkä sen. Kivikaudella Necronseria keikoilla täällä jossain. Aika monta kättä nousee ylös. Monet muistaa ehkä se, että me saatettiin sitten aina joskus soittaa siellä Encore-osastolla ehkä jotain semmoista yhtyettä, joka alkaa N-kirjaimella. Ja me haluttiin tässä nytten ottaa vielä yksi lainabiisi ja sillä juhlistaa tätä
35-vuotista speed metal partyä ja kutsua sen myötä vokaaleihin Deathronin Niko Airoksinen. Iso käsi! Mä päästän Nikon pidemmittä puheita tähän asiaan. Tämä viimeinen kappale lienee sellainen, joka aika moni tuntee laulaa. Katsokona. All right. Oh yeah. Yeah.
Kiitos! Me voisin kiittää. Over and out! Kaikki mukaan kuvaa tähän rajan tilalle. Kiitos.